ennustusohjelmaa. Taustalla kuuluu TV:stä tuttuja äänejä. Luulevat näkevänsä mitä vain ja aina voit voittaa, mutta minä olen hilpeä hanuristi. Hanuristi on tuolla tämän studion takana, tai minulla oikeastaan on 2 hanuria. Toinen on isompi hanuri, toinen on pienempi. Ja mä ennustan hanureilla. Koulutukseltani olen kouluja käynyt paljon, elämänkokemusta minulla on riittävästi. Anteeksi. Ja nyt lähinnä on kysymys jokaisen työttömän, varsinkin työttömän elämään liittyvistä kysymyksistä. Voitte soittaa, myöhemmin ilmoitan puhelinnumeron. Ja te ette voita mitään, mutta te uskotte voittavanne. Mutta on minulla yllätyspalkintokin luvassa. Ja se on näissä. Tässä minulla on 3. Näkyykö? 3. Katsotaanpas, laskinko mä oikein. Kyllä, aivan oikein. 3 Kelan vastauskuorta. Ja joka nyt vastaa minun esittämään kysymykseen oikein, voi voittaa 1 Kelan palautuskuoren ajatella. Ja tämä kysymys kuuluu, mikä ohjelma ennustaja on kaikkein viisain? Minua lukuun ottamatta, koska olen tällainen lihaksikas näin. Ja minulla on kellokin tässä, ranteeni on löysä. Tämä ei pysy kädessä. Tämä on minun rippilahjakelloni. Sitten minulla on tässä tällainen astmapiippu. Suosittelen käyttää, on syytä vähentää. Tämä on astmapiippu. Sähkötupakoissa voi sattua räjähdyksiä, jotka ovat aika vaarallisia, mutta kun käyttää tällaista laitetta, kuten näette varmasti, missä se kamera, siellä se on, tällä, ja sitten suosittelen hyvin lämpimästi, tässä ei sponsoreita saa käyttää, mutta minä suosittelen tätä Maxi-bonusta, tämä on erittäin hyvä. Ja sitten verovapaasti tuotua sätkäpaperia. Tämä on erittäin hyvä. Näkyyköhän se ruudussa? Näkeekö kaikki kolupus? Tämä on erittäin halpa. Vaikka hetkinen, 8 senttiä tulee tämän hinnaksi, kun kaverit tuovat ulkomailta. Ja minun keuhko ahtaama tykkää tästä nauttia erittäin paljon. Ja taustalta kuuluvat nuo kaupallisten kanavien lähetykset, mutta näitä astmapiippuja muuten on monen hintaista. Tämä esimerkiksi 225 € maksaa kappale tällä. Ja soskuhan mä korvasin minulle ne. Mutta voi, nyt en saa mihinkään en saa korvausta. Mitäs mä sitten? Tässä muuten on minulla sakset. Tällaiset. Näillä mä leikkaan. Kun perintätoimistosta tulee mulle aina kirjekuoriman kauniisti leikkaan näin sivusta.
Otan sisällön pois ja kun olen luontoa säästävä ihminen, laitan muovipussiin kyllä ne sisukset, mutta nämä kirjekuoret jätän hyötykäyttöön, koska jos jonnekin postitaan Kelalle tai muuta, panen vastaan tai tämän numeron, sekin vaatii taitoa ottaa vastauskuori. Ja sitten mallin teipillä pikkasen kun teippasen pään kiinni, niin siinä on hyvä lähettää sitten niitä vastauksia. Ja sitten mitäs minun piti sanoakaan vielä. Palaan hieman myöhemmin ja otan tämän pienemmän haitarin mukaan tähän. Ja esitän jonkun musiikkikappaleen, että niitäkin toivomuksia voi lähettää sähköpostiosoitteeseeni vartiainen.kari1@luukku.com. Myöhemmin editoin tähän tekstit ja puhelinnumerot. Mutta tällä kertaa aika loppuu, tik, aika loppuu. Palataan asiaan. Pidetäänpä hauskaa. Kiitos kaikille.